Kaksi kirsikkatuoksua, joilla on ihan valtava hintaero, mutta kumpi kannattaa valita? Guessin Seductive Red on siis aivan ihana, tosi feminiininen kirsikkatuoksu. Sopii myös ihan iltakäyttöön. Guessin tuoksusta löytyy esimerkiksi kirsikan kukkaa, sitten kirsikkaa ja vaniljaa. Jos haluat edullisen, mutta laadukkaan kirsikkatuoksun, joka on aika makea, mutta ei semmoinen yhtään esanssinen, niin suosittelen tätä Guessin tuoksua. No sitten supersuosittu Tom Fordin Lost Cherry, ja tääkin on siis aivan ihana tuoksu. Tää on sitten taas enemmän unisex, eli ei ole niin makea kuin toi Guessin, ja tästä löytyy esimerkiksi kirsikkalikööriä ja kirpeää kirsikkaa, joten tää on enemmän just semmonen, joka sopii miehille ja naisille. Tässäkin on tosi hyvä pysyvyys, ja tää on semmonen tuoksu, joka sopii ihan täydellisesti syksyyn ja talveen.